No kyllä ensimmäinen peli kisoissa on aina vähän vaikea, että se lähtökohta on se, että tietysti on paljon uutta, mutta myös se, että varsinkin sattuu olemaan vähän semmoinen niin kuin kakkosluokan maa vastassa, niin silloin kyllä voi tulla ongelmia. Että nykypäivänä ei voi kyllä lähteä ketään vastaan niin kuin heitelleen sataa, että kyllä se pitää lähteä niin kuin samalla asenteella kuin aikaisemminkin. Että ekoismatsista piilee aina pikku vaara, että kuitenkin ylivoimat, alivoimat, maalivahtipelit, kaikki, niin ne on vielä siinä vaiheessa, että ei oikein tarkkaan tiedä, miten ne tulee toimimaan. Siinä on oma jännityksensä siinä ekassa pelissä. Ja varsinkin alkulohkossa muutenkin, niin siellä tulee aika paljon yllätyksiä just sen takia, että sä lähdet vähän löysällä asenteella ja luulet, että ottelu tulee olemaan helppo, niin silloin usein tulee nenää. Valko-Venäjä. Ei tule kyllä nyt ihan mieleen mitään erityistä Valko-Venäjää vastaan. Jotenkin tuntuu, että me hoidettiin aika tyylikkäästi ja tietysti ketään ei voi koskaan aliarvioida. Mutta ehkä Valko-Venäjästä tulee mieleen ekaksi se, että kun ne pani Ruotsiin enää silloin Salt Lake City olympialaisissa puolivälierässä. Puolesta kentästä kaveri ampui ja Tommi Salo yritti nappaa sitä pään yläpuolelta hanskalla ja ei saanut, se putosi sen selän kautta sitten maaliin ja Ruotsi oli ulkona. Että ehkä se on se isoin muisto Valko-Venäjästä.